No niin, se on jonnun yhdä tää... Ai, hokkupos... Hokkupoksu... Hokkuspokkus... Se on täällä taas. Ai, jonnun yhdä täällä taas. Tervetuloa. Uuden video. Oli. No mä meinasin jo unohtaa mun... Uudet... Tai uus... Sanonta, mitä mä sanon. Niin. Nyt lähdettiin takaisin tonne yllätumalle. Juu. Kyllä. Salama on päällä. Juu. Näette. Jeep. Paremmin mun kasvot. Pelottaa kävellä tää pimes. Ei tiedä, kuka on hullu tulee vasta. Niin. Ei kai kukka, mut... No jaa. Kyllä. Pitku pimeää. Juu. Pimeässä kävellään. Ja miksi? Ui. Kai mä halusin aikaisemmin lähteä kuin muut ihmiset. Juu. Ja tehdään teidän video. Tehdä teille video. Huhhuh. Jep. Täällä satoo. Täällä taas. Olin just äsken sisällä. Joo, ehkä mä lopetan tämän video tähän. Tykätkää, tilatkaa, kommentoi, moi.